Ja Bidenin saattuetta on ollut tänään seuraamassa toimittajamme Helmi Sundström Helsingin Hakaniemen maisemissa. Helmi, minkälainen tunnelma siellä tien varsilla on tänään ollut? Tällä tien varsilla oli ihan yllättävänkin rauhallinen tunnelma siinä mielessä, että kyllä täällä jonkin verran väkeä oli katsomassa. Bidenin autoletka meni ohi tuosta 6:20 suurin piirtein, että täällä löytyi varusmiestä, oli poliisia kyllä, mutta yllättävän vapaastikin tässä sai Bidenin letkaa sitten seurata ja muutamalle ohikulkejalle Biden tässä vilkuttelikin. Tuossa Hakaniemen torilla muutama 100 metriä vähän alemmas, niin oli ilmeisesti enemmän mellakkaita ja mahdollisesti enemmän katsojia. Mutta tässä, missä me häntä seurasimme, niin oikein vapaasti sai myös tätä seurata. Hyvä, kiitos Helmi sinne Hakaniemeen. MTV on nyt lentoturmapaikalla Kouvolassa, jossa lentäjä kuoli tänään taitolento-onnettomuusnäytöksessä sattuneessa lentoonnettomuudessa. Meidän toimittajamme Helmi Sundström on siellä turvapaikan lähettyvillä. Helmi, mikä siellä on tilanne tällä hetkellä? No, tällä hetkellä tilanne täällä itse lentokentällä on rauhallinen. Tuo tapahtuma keskeytettiin heti onnettomuuden jälkeen. Onnettomuus tapahtui siinä 2 aikaan iltapäivällä. Tällä hetkellä yleisö, joka tässä avoimessa ilmailutapahtumassa oli ollut paikalla, on poistunut. Täällä on enää Kouvolan alueen ilmailuyhdistyksen väkeä, hieman poliiseja tuolla metsän reunassa, missä tämä onnettomuus sitten tapahtui. Että tunnelma on hyvin järkyttynyt. Ihmiset istuvat tässä, keskustelevat kyllä, mutta silmin nähden on järkytystä edelleen ilmassa. Oletko ehtinyt siellä kenenkään kanssa vielä jutella tästä tapahtuneesta? Juttelin tuossa. Tässä oli tapahtuman kuuluttaja paikalla. Hänkin oli silmin nähden järkyttynyt. Hän kertoi, että ennen tätä tapahtumaa täällä oli ollut hieno ilmailupäivä käynnissä. Sää oli ollut hyvä, ihmiset olivat päätyneet paikalle, mutta luonnollisesti tämä tapahtuma oli sekä yleisölle että sitten järjestäjille ollut aivan valtava järkytys. Missä vaiheessa poliisi kertoo tutkinnan tällä hetkellä olevan? No, poliisi aloitti onnettomuustutkinnan heti, mutta tämä äsken mainitsemani kuuluttaja kertoi myös, että poliisi oli pyytänyt, ettei tämä järjestäjäväki kertoisi mitään enempää tietojaan onnettomuutta edeltävistä tapahtumista tai sen aikana tai sitten jälkeen enempää. Ja niitä ei sitten täällä ole kuullutkaan. Poliisi on ollut myös siitä vaitonainen, mutta se tiedetään, että poliisi tiedottaa tapahtumista aikaisintaan huomenna. Kiitos Helmi sinne Kouvolaan. Toivottavasti. Taitolentokoneen lentäjä on kuollut lentonäytöksessä sattuneessa onnettomuudessa Kouvolassa iltapäivällä. Lentokone putosi selänpään lentokentän alueella olevaan metsikköön. Onnettomuudessa ei sattunut poliisin mukaan muita henkilövahinkoja. Poliisi on aloittanut onnettomuuden tutkinnan. Toimittajamme kuvailee tunnelmaa paikan päältä järkyttyneeksi. Onnettomuus tapahtui iltapäivällä 2 aikaan yleisölle avoimessa ilmailutapahtumassa. Yleisö on tällä hetkellä täältä jo alueelta poistunut, mutta paikalla oleva järjestäjäjoukko on kyllä ihan silmin nähden järkyttynyt tapahtumasta. Tämä onnettomuudessa menehtynyt lentäjä oli ilmeisesti yksi Suomen eturivin taitolentäjiä. Poliisi aikoo ilmoittaa tilanteesta lisää aikaisintaan huomenna. Lentokoneturmassa menehtyneen Wagner-johtaja Jevgeni Prigozhinin hautajaiset järjestettiin kaikessa hiljaisuudessa Pietarin laitamilla tiistaina. Myös muita lentoturmassa kuolleita palkkasotilasyhtiö Wagnerin toimijoita haudattiin Pietarissa päivän aikana ja heille pystytettiin muistopaikkoja myös muissa kaupungeissa. Hautajaismenoja valvottiin järein turvatoimin. Presidentti Vladimir Putin ilmoitti jo aiemmin päivällä, ettei aio osallistua hautajaisiin. Prigozhin ja muut Wagner-johtohenkilöt kuolivat heitä kuljettaneen lentokoneen maahan syöksyssä viime viikolla. Turman syy on vielä epäselvä, mutta asiantuntijat ovat arvioineet sen tapahtuneen lähes varmasti Putinin käskystä. Mielenkiintoisia nimiä on jo ilmoittautunut ehdokkaaksi ensi tammikuussa pidettäviin presidentin vaaleihin. Vaaleihin ei suinkaan ole enää kovin kauan aikaa.
alle puoli vuotta ja vaalipäivähän on 28. tammikuuta. Keitä kaikkia siellä presidentin kisassa on tähän mennessä mukana? Siitä meille kertoo seuraavaksi Helmi Sundström. Kyllä vaan, kiitos Sanna. Tosiaan kisaan on tähän mennessä lähtenyt mukaan. Tänään ilmoitti Alexander Stubb lähtevänsä kokoomuksen ehdokkaaksi. Hän todella, tämä itse valintahan tehdään tai virallistetaan myöhemmin vasta tänä vuonna puoluekokouksessa ja tämän ajankohta ei ole tiedossa, mutta käytännössähän kyseessä on vaan muodollisuus. Sitten meillä on virallisesti kisassa mukana jo perussuomalaisten Jussi Halla-aho. Hän ilmoitti kisaan lähdöstä heinäkuussa ja sitten tämä valinta virallistettiin tuossa viime viikonloppuna perussuomalaisten puoluekokouksessa Tampereella. Ja myöskin kisassa on vielä virallisesti mukana Liike Nytin Hjallis Harkimo, joka valittiin tähän tehtävään sitten kesäkuussa. Ja keitä sitten vielä odotellaan tekemään tämän presidenttipäätöksensä? Siellähän tosiaan SDP ilmoitti tänään, että Sanna Marin on pyytänyt Jutta Urpilaista tähän tehtävään. Ja Urpilainen on tosiaan luvannut harkita asiaa vakavasti ja hän kertoo marraskuun loppuun mennessä päätöksestään. Sitten meillä on vielä Vasemmistoliitto, RKP ja kristillisdemokraatit, joiden ehdokkaasta ei ole tällä hetkellä tietoa. Li Andersson on kertonut harkitsevansa ehdokkuutta Vasemmistoliiton listoilta ja kristillisdemokraatit päättää tämän kuun loppuun mennessä myös ehdokkaastaan. Ja nyt sekä Tapio että Kirsten Neuschäfer ovat tuolla Tammasaaren rannassa, niin kuin tässä näkyy, ja meillä on siellä toimittaja paikalla. Oikein hyvää huomenta sinne. Hyvää huomenta. Olemme tosiaan täällä Helsingin Ruoholahdessa ja mulla on täällä Tapio Lehtinen ja Kirsten Neuschäfer haastattelussa. Tapio, sä oot lähdössä uuteen kisaan ja sitä varten on myös uusi vene, niin se kohta kastetaan käyttöön, niin kerrotko vähän, että millaisen veneen saat käyttöösi? Mä saan mielestäni kauneimman ja hienoimman klassisen purjeveneen, mitä Nautor Pietarsaaressa on tehnyt. Tämä on Swan 55, joka on rakennettu vuonna 70, 53-vuotias daami. No, puhutaan sitten viime marraskuusta. Olit Golden Globe-kisassa. Jouduit turvautumaan Intian valtamerellä pelastuslauttaan. Millainen kokemus se oli ja mitä opit tästä? En mä tiedä, opinko mä enää mitään, mutta ehkä se vahvisti sitä ymmärrystä, joka mulla on kyllä ollut aikaisemminkin, että elämässä ei ole mitkään takuut voimassa, että vaikka kuinka hyvin valmistaudutaan ja toimitaan kaikkien oppien mukaan, niin aina voi tapahtua jotain yllättävää ja niin pitää olla varautunut. Luojan kiitos, siellä oli Kirsten lähellä mua merellä, joka mut sitten noukki ylös sieltä 25 tunnin lautassa keikkumisen jälkeen. Se onkin aivan uskomatonta. And then, Kirsten, let's move on to you. You saved him from distress at sea. How did you notice him? Well, I was informed from the race organisation that Tapio's boat had sank and that I was the closest boat to him and whether I could offer immediate assistance. So that's what I did. I just wanted to get to him as quickly as possible. And he saw me before I saw him, but he guided me with VHF to actually get to his exact location. Eli Kirsten tässä kertoi meille, että hänelle kerrottiin, kilpailuorganisaattorit kertoivat hänelle, että Tapio on joutunut tähän onnettomuuteen ja hän oli lähin laiva, joka siinä oli lähellä ja sen takia hän halusi mahdollisimman nopeasti päästä sitten hänen luokseen. Ja despite this delay, you won the race. So how did that work out for you? Luck was in my favor. So. Lähes 12 000 alokasta aloittaa tänään varusmiespalveluksensa. Tässä on kyseessä sellainen alokaserä, tai oikeastaan ensimmäinen alokaserä, joka aloittaa palveluksensa Suomen ollessa Naton jäsen, joten historiallisesta tapahtumasta puhutaan. Toimittajamme Helmi Sundström on parhaillaan Santahaminassa aistimassa tunnelmaa. Helmi, mikä siellä on tunnelma tällä hetkellä? Joko alokkaat ovat into pinkeänä?
No alokkaita täällä ei ole vielä näkynyt. He ensimmäiset tulevat vasta muutaman tunnin kuluttua, mutta tunnelma täällä on kyllä oikein iloisen ja jännittyneen kuitenkin oloinen. Tosiaan olemme kaartin jääkärirykmentissä täällä Helsingin Santahaminassa ja näistä ensimmäisistä päivistä meille on nyt kertomassa kaartin jääkärirykmentin koulutuspäällikkö everstiluutnantti Juha Konttinen. Hyvää huomenta. Huomenta. Tosiaan, kertoisitko vähän tästä kaartista yleisesti? Millaisiin tehtäviin varusmiehiä ja näitä tulevia alokkaita nyt täällä koulutetaan? No, mehän olemme Maavoimien TRA-koulutuskeskus, tarkoittaa käytännössä sitä, että pääosa meidän varusmiehistä koulutetaan taistelemaan rakenteella alueella. Kertoisitko vielä tähän loppuun, että millainen on sinun näkökulmastasi tämän päivän keskimääräinen alokas? Millaisia asioita sieltä nousee esiin? On ollut puhetta varusmiesten kunnosta tai maanpuolustustahdosta, niin millaisena sinä näet tämän päivän alokkaan? Tämän päivän alokas on keskimäärin äärimmäisen pitkälle koulutettu, fiksu ja Kyllä. Kiitos oikein paljon haastattelusta everstiluutnantti Juha Konttinen. Ja sitten täällä on toisiakin varusmiehiä, joilla on hyvin jännittävä päivä luvassa, nimittäin uusia varusmiesjohtajia. Meillä on täällä alikersantit Rasmus Heikkilä ja Rasmus Toro. Huomenta teillekin. Millaisilla fiiliksillä te nyt otatte tänään uudet alokkaat vastaan, joita te pääsette itse kouluttamaan? No, kiitos kysymästä. Ihan niin kuin avoin mieli ajattelin ottaa vastaan ja näyttää esimerkkiä ja näin. Ihan hyvin fiiliksille, uusi kokemus ja silleen kiva nähdä myös tästä perspektiivistä alokkaiden eka päivä. No, te suoritatte teidän palvelusta tosi historiallisena aikana. On tosiaan tämä NATOon ollaan liitytty teidän palveluksen aikana. Aloititte tammikuussa, mutta sitten samaan aikaan Ukrainassa soditaan tällä hetkellä. Niin onko tällaiset asiat teidän mielessä niin kuin jokapäiväisessä palveluksessa? No, täytyy sanoa, että ei ne kyllä joka päivä ole, mutta kyllä niistä silloin tällä muistutellaan ja kyllä ne pyörii siellä mielen takaraivossa. Joo, kyllä nämä kouluttajat niin kuin muistuttaa niistä täällä, mutta ei se niin kuin ole semmoinen pääpointti meille ainakaan näkynyt. Vähän möykkää. MTV Uutiset Live on tällä hetkellä täällä Helsingin Kaisaniemen rannassa. Täällä on suuren urheilujuhlan tuntua, nimittäin karjumisen SM-kilpailut ovat, kuten taustalta kuuluu, kovassa vauhdissa. Täällä on nähty jo huikeita suorituksia ja tässä on mulla toinen tapahtuman järjestäjistä, Toni Rosendahl. Kyllä. Toni, mistä lähti idea järjestää karjumisen SM-kilpailu? No itse asiassa hyvä ystäväni Pyry Muuri, joka tuolla kaiuttimen kanssa leikkii, niin se sai jostain muutama vuosi sitten tällaisen idean, että kun on kaiken maailman eukonkantokisoja ja muita, niin miksei myös karjumiskisoja sitten. Niin... Eli kun mä näytän peukkua, niin sitten saa huutaa. Niin se, joo. Niin 98. Mikä sieltä tuli? 87,7. Hyväksyn tämän ensimmäiseksi kerraksi. Mitä mieltä te olette? Annatteko te jotain vähän palautetta? Siinä oli asennetta. Ja se on tärkein, eikö näin? Kyllä mun mielestä asenne ja desibelin on ne pääkriteerit. Tuossa oli niinku hyvä tollasta. Mahtavaa. Onko jotain parannettavaa ensi vuodelle? No vähän ehkä semmoista niinku metallikarjuntaa siihen, niin se kyllä se siitä. Sitten menee yli 100. Vähän lisää keuhkoihin happea, niin saa vielä maksimoitua sen mitä löytyy. Mutta se oli hyvä. Toivottavasti tuut ensi vuonnakin tänne kilpailemaan. Ehdottomasti pitää nyt, että selkeästi niin jotain kehityskelpoisuutta on tässä havaittavissa. Kyllä. Ihan mahtavaa.